Jopas joo. No nyt näyttää vähän paremmalta. Framet, en tiedä, sitten ne saattaa tipahtaa. Vähän semmonen tunne, että kun tää Frapsi tykkää tehdä niistä semmosia... Se 4 gigaa sitä videosta semmosia jonkin kokoisia pätkiä, ettei niistä tuli liian isoja per kappale, niin kun se tekee sen ensimmäisen, niin sen jälkeen se sitten jostain syystä tiputtaa nuo freimit. Ei se on tuolla. Mennään tänne. Shalala. Okei, se lähti pyörimään. Täällä on jotain rottapoikia varmaan. Lätinää. Tuolla enkkaa. Hello. Okei, siellä on joku puole. Ei sitten. Kiitos. Ei se väärin. No sitten tapella. No niin joo. Saatana. Hei. Terve. Ei tapelkaa vaan. Minä lyön. Korjaan sadon. Jos on enkkaa lähellä, niin en jää hienostelemaan hirveästi. Kuka muu tahtoo vähän kirveksistä ohtaa? Ei näköjään kukaan. Ohoja. Okei, siinä on enkkaa tiedetään. Pitäis varmaan opetella blokkimaan vähän paremmin. Suojelemaan itseäni vahingolta. Ei sieltä kuulu rapinaa, mene äkkiä ylös. Näin. Niin pitäis varmaan opetella vähän. Sehän. Oi saatana! Oi saatana kun seike. Mihin ne nyt lähtee? Yksi. No. Kuulkaan nyt sieltä. Näkö ne karkuun tätä? Näkö nyt saatana... Oh, sehän onnistuu. Menikö ne karkuun tätä jätkää vai? En tiiäs. Nyt tuo ainakin tulee. Ei sitten. No niin joo. Ylös sitä toista lyö. Hyvä. Joo, tapelkaa. Hyvä. Terve. Tästä voi tulla pitkä tappelu. Hei, ja sitten kakkonen. Ja se ui saatana. Heittää sen maahan. Hello! Tällä ei kyllä yletä hirveän pitkälle. Tule tänne. Hei, ja sitten kolmonen. Hei, se taittaa riskata poikki. Tuolla on elkkaa. Tallennetaan äkkiä tähän, noin. Niin mä kattelin, että kannattaa varmaan tehdä 2 ihan pikkasen pienempää pätkää ja hukkea ne sitten erikseen siinä kohin, missä mä äsken pätkäsin, niin päästään vähän pitemmälle tässäkin. Hei, ja mitähän täällä on? Tiedä. Okei, pääsikö tänne? Ei. Mennään ylös. Aina kuumottaa mennä näitä portaita ylös. Semmoinen olo, että se
sekaan. Noin. Ei. Siinä on elkkaa. Tässä oli. Saatana. Hyi. No! Sehän tuli kaapista ulos. Kaikki arvastaa vitsi. No ei vaan. Tässä oli se harakka, eikö ollutkin? Joo. Sä. Joo, eihän sun saatu. Sä ootkin semmonen mies, johon ei sähkö vaikuta. Perkelettä. Mä ihan vettänyt. En tiedä, olisiko siihenkään vaikuttanut. Siinä on taas skriptattuja tyyppejä. Okei, ja sitten vaan eteenpäin. Oikein pelottava se, joka tuli sieltä kaapista. Ja. Helvetti. Okei, mennään. Siellä mennään. No, niskalaukaus. Ja. Mikä sitten? Mennään täällä. Okei, tossa on jotain. Ui saatana. Okei, me on menossa sitten. Okei, vissiin tänne. Meidän täällä pitää tehdä. Vai pitääkö te mennä? Tuolla on joku. Ei tätä vissiin pitää vääntää. Ei tulla toinen. Ui saa. One of two. Okei, eli käydään sen toiselle. Katsotaan ettei tule örvelöitä. Ei ole ketään. Katsotaan mitä tapahtuu. Alright. Tehdään. Tehdään tallennus tuohon. Ja. Jatketaan. Ei enää mitään hajua pitkästi. Mä oon nauhoitellut, mutta... Otetaan nyt semmonen 10 minuuttia. Tästä voi tulla yksi lyhyempi ja yksi pitempikin pätkä. Veikkaisin. Okei, siellä menee vissiin juna. Tai metro. En kyllä tiedä onko metrojen päällä, mutta toisia metroja edes. Pitääkö tonne mennä? Näköjään ei nyt käydä katsomassa mitään harakoita tuolta. Checkpointti. Katsotaan jos vaikka... Mitä onko nuo hiiriä? No niin, lihansyöviä hiiriä. Rottia tänne. Mehän ei siitä välitetä, otetaan vaan haulikko käteen. Ei siellä on joku. Tallennetaan tähän näin, tästä tulee vissiin yllätys kohta. Oi saatana, sieltä tullaan. No, tapelkot siellä keskenään. Sitä sähkötettyä joku. Okei, tässä on. Se kuoli. Okei, se kuoli. Okei, meille panoksia. Jos aseet tuolta. Noin. Jos ei, niin äkkiä päälle sit kokeillaan minne. Ei olekaan. Ei olekaan. Kaikki vaan paskaks näin. Vieläkö on joku? Vieläkö on joku? Niin täällä kaikki aseet katos. Miks tää on? Crowbar. No, eiköhän me nyt tämmöisellä kuitenkin
pärjätä. Okei, siinä on jotakin. Ei se ole vaan pätkäys tässä. Vyys. Oi kyllä. Ei ole huolen häivää taas. Okei, tässä tää vissiin on tarkoitus kuvata. Mene tässä niin pitkälle, kun tulee semmonen stoppi oikein vissiin loppuu tämän chapterin kohta. Was the city's contractor for the cars years ago. Yeah, I haven't seen one of these number 8 cars in years. Get a close-up of the red circled area. It's hard to see. Ja tuosta noin. Näin. The circled part, red ballpoint pen, highlights a sealing compartment in the car. Thomas, they generally seal the doors of these suckers shut when they go out of commission. A crowbar might work best. Try the car's tool cabinet under the frame. Once inside the car, find that compartment. Tool cabinet, eli vissiin muissa on jotain. Käydään vielä katsomassa, jos täältä soi elkkaa. Joo, ei me tuolla vielä käydä. Käydään täällä ensin. Siinä on kunnolla pilleriä toisen päälle, mistä ovi kiinni perässä. Okei. Ouch! Tossa on... Eikö mä saa tota? Okei, minä vissiin pitää tehdä jotain ennen. Tuolla ei. Olenpa minä typerä. Eikö mitä mun pitää tehdä? Okei. Okei, joo. Dust on the end of the crowbar is a common plaster mix. Pigmentation particles mixed in with the dust are of a soft pinkish hue. Department store dummies? You got it. Okei, otetaan. Niin siellä oli säikky. Minä taidokkaasti sen missasin siitä. Tähän todistusaineista käytetään sitä aseena. Hyvä idea. Okei, meillä on se... Tämä... Mikä tämä nyt on? Sorkkarat, ja freittivät taas 15 kivasti. Jostain syystä. Ja sieltä kuului piip jostain. En tiedä kuulutteko tähän varmasti. Luulisin. No, herra jestas. Hampaat lentää ja jätkä on vielä pystyssä. Montako kertaa sua saa? Nyt jumalauta! Ei, älä lyö sitä vielä nelo. Tätä. No, no se pystyy. Okei, hunch. 4. Ei se vaan vetää turpaan. Näinpä. Ja, mä koitan, jos tää onnistuu korjaamalla. Onnistuu korjata katkaisemalla nauhoitus. Nope, ei toimi. Mutta mennään nyt eteenpäin jonkun matkaa. Ei, tännekö vai tännekö vai? Oliko se toi, mihin meidän piti mennä? Tossa, joo. Eikö se ollut tämä? Jossain menee rottapoika. Mihinkään se? No. Jos ei se meitä häiritse, niin ihan sama. Okei, lähdetään täältä päästä
päästään. Tuossa. Katsotaan, ettei täällä ole pelottavia ihmisiä. Okei. Okei, siitä kuva. Noin. Compiling data into three-dimensional model. Big boy footprint, size 14D. Sole pattern 14D. matches footwear protector pattern. I'll run a buyer search locally, but you can get these anywhere. Fairly common. There's some schmutz in the pattern troughs. Probably same plaster dust as before. Alright, jos se... Tää pikkuhiljaa... Missä? Tossa. Pitääkö mun ottaa näistä jotain? Transfer data when ready. Okei. Meilläkin huolettaa se yksi rottapoika siellä. Tuossa. Noin. Taas nyt se kuva. Onks näin? Bart's department store? Just a minute. 645 Burnside. Went out of business 14 years ago. The squatters group took it over almost immediately, and now it's not what you would call prime shopping territory. Makes sense the matchmaker would be there, a good source of mannequin parts. But then what's all this here? An outpost? A second shop? I should probably go down there. Yeah, just don't get carried away. Shit, the cops don't even drive down Burnside unless they have to. It's a nasty area filled with nasty people. And the people down there are different. They go beyond nasty. Stand clear of the platform. Stand clear of the platform. Metro Station daily runs are now beginning for Tuesday. Route 6 to 12th Avenue. Route 9 to Montgomery. Route 16 to Burnside. Arriving platform 16. Do not hold train doors. Thomas, Route 16 to Burnside. That train will take you directly to the department store. If I hurry, I'll just make it. Okei, sieltä se tulee. Okei, menen tästä ylös. Okei, siinä oli vähän hiljasta hetkeä. Kuunneltiin kai sen. Okei, sieltä tulee toinen, kuunneltiin pikkasen ilmoituksia. Noin. Okei, se lähti karkuun. Sitä valu päälle. Mennään ylös. Toivottavasti se ei lyö meitä turpaan sieltä. Raiti, sieltä se örisee meille. Tuossa kulman takana siellä. Potkaistaan vaikka ensin. Sehän löi. Ai, kun se löi. Okei, siinä kävi silleen. Kiva asento. No. Telkkakei on täynnä. Tästä on ja... Ui saatana. Kun säikä, niin siellä on vähän... Vähän enemmänkin. Porukkaa aseiden kanssa mennään ylös äkkiä. Päästään äkkiä sinne sekaan vaan. Ei se meni onnistu. Siitä! Ei siinä on joku aseen kanssa. Ai kuka mua lyö? Iso läski. Mies. Lyödään. Ei saatana. Nyt menee tiukille, nyt menee äkkiä sähköä sille, että tulee ketään selän takana tänne. Noin. Noin. Revolveri. Meni vaan nosta. Vissiin ihan ok. Tuolla joku. Tossa on joku takana. Hello. Mä näen sut. Oh. Ihan kunnon jykevä pyssy oikein, että...
Ei mitään kämäsiä aseita. Jonkun aivot jäi siihen, kenenköhän ois? Jääkö sinne kasailemaan itseään? Freimit on vieläkin aika alhaalla, mutta... Pitääkö ne mennä tonne vai? Vissiin joo tallennetaan, kun meillä on aika vähän enkkaa nyt. Okei, meillä on takaisin täällä. Sitä valo pois. No yhden enemmän saatiin FPS. Kulon elämää, niin haemme sieltä. Ja sitten eikö tähän suuntaan? Oho, mennään vähän karata käsistä tämä. Okei, täällä on jotakin. Jossakin kuuluu... Okei, siinä on harakanraato. Niitäkin tullut. Ei oo kyllä metallinpalasia löytynyt. Siinä tässä. Tästäkö meidän pitää mennä? Noin. Ei ole metallinpalasia löytynyt. Pass through the door. Okei. Tästäkö? Noin. Ja 5-6... 5-6 linnusta. Mä en tajua tätä kun... Pronssi. 5-6 löytää noita lintuja, niin saa pronssin. Mitäs sitten jos saa 6-6, kun hopean ja kullan samalla? En tiedä, mutta 0-3. Tuo meni vähän... Mutta se nyt ei ole tärkeintä. Taseri oli suositun ase. Oli vähän paremmat osumat. 35 tyyppiä tässä. Nyt oli melee combat. Nyt oli vähän vissiin tuonne päin painottu. Joo, semmonen. Mennään vielä seuraavan chapteriin, saadaan tallennus siitä. Ja hypätään suoraan tarinaan ja sitten mä varmaan leikkaan tämän silleen, että tämä tulee sitten vasta ensi nauhoitukseen.